Tuo on kyllä hemmetinmoinen hauki. Oi vittu. Ja se olisi mukavaa, kun olisi tullut enemmän vedet, olisi saanut miehille näyttää tavoin. Oi vitsi. Se on nyt tuo metri, vähän yli metrinen. 1,5 metriä. Koko suuntaus on kuitenkin oikein toi. Mihinkä väriin se nyt otti sen? On se valkoinen sitten. Valkoinen? Tai se justiinsa mikä mä pistin. Jaa. Elemiä. Pitääkö ottaa isommalla koululla? Oliko se isompi kala? Ei tämä mikään iso. Pienempi se on. Pieni hauki. Äskönen, mutta... Ei. Pari kilo. Miten se veti noin paljon? Jarru löyhällä. Mä harjoittelen. On se mittakala. Oo, ja monessa järvessä kuulemma toi olisi hyvä kala. Niin olis. Niin kun näet, niin se alkaa pikkuhiljaa. Joo, kauan. Eilinen päivä vaikuttaa sen verran, että se oikein tunnu mikään miltä. Kyllä vapa taipuu. No tuo komea kala perkele. Tuo on mitään vikaa. Oh. Se oli yllättävän isokin loppuun. Mitä se nyt meinaat? On vähän tajuu. Tärisee kuin koiranpää paska. Onko samanlainen? Ei oo niin. Ei oo niin iso. Ei oo. Ei kato, kun sä sait tuolta telineestä niin helposti pois. Nuon kovas vauhdissa. Mä himmas. Kyllä se taitaa olla. Eiköhän syö eväät välillä. Ihmetellään Ei oo siitä. pinnassa ainakaan. Justiin kerkisin sanomaan, että shokkivaikutus meni niin saman tien. Pasi huuti, että ei vaiski. Joo. Peruutetaan. On ihme saame. Tää melkein joutuu. Tuleeko tää mitään? On ihme järvi. No, niin sama. Yhtä yksinkertainen kuin kaikki. samanlainen oli mulla, kun mä eilen yritin tollaista kutosen haukea. Niin, mutta meinaan, kun näin paljon on näitä isoja haukia. Tää varmaan... Se ei niinku tuu pintaa ollenkaan se hauki. Ylläri. Joo. Voi olla Vai mitä sanoo vapaamies? kyllä kalaa. On litrot kummassa taas. Siellä on pieni ahve. Nyt kävi tuolla pinnassa kääntymässä. Silmien väli on metriä. Parikin. Kyllä se voi olla, kato kun ei se käy. No nyt tuli pintaa tuo. Ei oo vielä edes pinna. Se voi olla päivän isoin, kun ei se tuu pintaan. Onkohan toikin vapa tossa vähän ees? Silmäsotkeudu siinä. Karo on nyt sitten semmonen uistiluisti. Siellä on tuo salmo ja mikä karikko siellä on. No nyt tuli, ei oo niin iso kuin se ensimmäinen. Komea on tuo. Viitosen. Komea on silti tuo. Varmaan suurin piirtein samoissa. On vähän pienempi. Niin tiivis. Vähintään yhtä iso kuin se isompi. No voi olla. On sillä kyllä leveyttä, pirulailla. Onhan se isoin On. iso. Krokotiili. Salmo pyörii. Nyt kun se kymppi menee rikki, ei mene ihan, ei mene kymppi rikki. 6 kiloa. Vähän päällä. Onko sitä? On tämä niin isompi kuin se ensimmäinen. Kyllä se kuulolla on se kyllä kympin lähellä. Tehdään, että Älä nosta ihan, älä ylös sitä. Vetessä nosta. Kelaa vaikka sitä. Tiedätkö mikä tässä on vikana? Mulla on niin monta miestä eessä, että mä en näe sitä. Joo, sekin vielä. Oota nyt, sori. Pitää kuvata. Pidä niin, että se pää on vetessä. Ei, silleen voi tehdä. Pitää vetää tuolta taaksepäin tätä vapaa. Niin, mutta meinaa, että... Siima vielä vähän lyhyemmäksi ja sitten rupeat syöttää sitä. Ei kun ylös vaan. Ei. Kyllä se nousee se pää pystyy. Siima katkee tuolta kärkirenkaasta. Ai. Onneksi on jotenkin kiinni. Ei oo kun yhdestä koukusta.
Niin. Se on sisällä nyt. Uskokko sä, hä? Vai kerronko vielä lisää? Mikä hampa? Nyt meni 8 rikki. Onko kasi? Oo.